Mun nimi on Arto Tulimäki. Mä toimin hallituksen puheenjohtajana Asunto Oy Jakolehdossa. Meillähän on tämä taloyhtiö melko kookas. Meillä on 270 asuntoa, 12 eri rakennusta. Ja tällä on tietysti jo ikääkin, kun tämä on vuonna 1974 valmistunut, niin tämä vaatii sellaista tietynlaista osaamista. Ja Tahkolasta on löytynyt kyllä asiantuntijoita eri tehtäviin kyllä meidän taloyhtiössä. Varhaisin iso remontti, minkä mä tiedän, niin että Tahkola on ollut ainakin mukana, oli lämpörappaukset ja uuden katon asennus ja saunojen remontti. Sen jälkeen on sitten ollut aurinkosähkön asennus ja sitten merkittävä muutos oli, kun siirryttiin kaukolämmöstä maalämpöön. Se oli aika iso projekti, mutta se oli kyllä hienoa toimia Tahkolan kanssa, koska Tuomo tiesi, mihinkä otetaan yhteyttä, mihinkä pitää ottaa yhteyttä, minkälaisia lupia tarvitaan, miten kilpailutetaan ja mihin asioihin pitää kiinnittää huomiota. Kiinteistö Tahkolan osaaminen näkyy siinä, että asiat saadaan käyntiin pitkastelematta ja nopealla temmolla. Tuomo on hyvin eteenpäin suuntautuva ja altis uusille ideoille ja innostuu tällaisista asioista myös, jotka on hyödyllisiä taloyhtiölle sekä taloudellisesti että imagollisesti. Ja myöskin sitten, niin kun on jotakin asiaa hoidettavana, vaikka viikonloppuna, niin voi olla, että tulee vastaus sitten WhatsApp-kysymyksiin varsinkin pian. Että joskus tuntuu siltä, että hänellä on varmaan WhatsApp mukana golfkentälläkin, että on lähes 24/7 tavattavissa ja se on kyllä ihan upea asia. Kiinteistö Tahkolasta löytyy sitten myös muuta asiantuntijuutta, teknistä isännöintiä, joka sitten hoitaa taas hiukan toista segmenttiä kuin sitten varsinainen isännöitsijä. Ja se on semmoinen kokonaisvaltainen palvelu, mitä ollaan Tahkolalta saatu.